Huomenta. Terveisiä täältä Pariisista. Täällä kukat kukkii ja tulppaneita tulvillaan kukkapenkit. Täällä on lauantai-aamu, ei ole vielä kovasti ihmisiä liikenteessä, mutta Eevakin on siinä. Missähän se Eeva on täällä se Eiffel-torni? Onko sulla mitään käsitystä? Niin käytä siellä. Missä? Ai tuossa! No perhana kun en mennyt huomata sitä. No onpas siinä. Vähän. Tuo jono on muuten. Kello on nyt 9:30 ja tuo auki on 9:30. Noista hissestä joku yksi käytössä, niin lievästi on jono tonne. Me päätettiin tässä justiinsa, että tullaankin huomenna. Kuultiin, että tuo jono kestää 3 tuntia, niin ei meitä nyt hirveästi huvita katsella tätä maston juurta 3 tuntia. Semmoisia terveisiä Pariisista. Lähdetään tästä käymään tuolla kirkolla. Tai itse asiassa me ollaan jo siellä. Semmoset.